Part 1. White Clouds. Blue Sea Moon. The Goddess's Rite of Rebirth. As the sun grows stronger and the nights grow ever shorter, the Blue Sea Star returns to the sky once more. Believed to be the goddess's home, her followers look to the star and commence celebrations of her rebirth. On the grounds of Garreg Machin Monastery, a grand ceremony is held in honor of this much-anticipated event. Every true follower of the Church of Saros is sure to be in attendance. Alright, tästä tulee taas mahtava kuukausi. Mä yritän nyt kans miettiä, siis joo, tänään on suunnilleen itse asiassa viikko, kun mä edellisen kerran nauhoitin. Kyllä, Tears of the Kingdom tuli postissa odotetusti. Kyllä, alkusuolaisuuden jälkeen. Hooray, 3000 palkkaa. Alright, ei sillä niinku, ei nopeasti mä vaan sen sanon, niinku Tears of the Kingdom, vienyt paljon peliaikaa, paljon ajatuksia muualle, mut pitää yrittää pysyä omissa rutiineissa ja mä tarviin pienen tauon, että mä pystyn vähän myös analysoimaan, mitä mä oon kaikkea siinä tehnyt. Lähtökohtaisesti mä oon paljon vettänyt aikaa, enemmän tutkiskelua, mitä Breath of the Wildiin nähden on muuttunut. Ja itse asiassa ennen tätä nauhoitusta mä just aloitin ensimmäisen. No siis mä en vieläkään tiedä mikä on Divine Beastien vastike, mutta mä aloitin yhden osion, mä menin Gerudon ensimmäiseksi sitten tässä tapauksessa. Eka Akkalaan, ja sitten Akkaasta semmoinen kiva kulma toiseen suuntaan. Mut se lyhkäisyydestään Tears of the Kingdomista. Eli joo, mun alkusuolaisuuden jälkeen mä oon ihan ollut tyytyväinen ja huomasin, että joo, se on enemmän juonipainotteisempi, niin sitä kannattaa pelata enemmän juonin mukaisesti, tosin kun Breath of the Wild kantaa vähän enemmän vapauksia. Nyt ollaan siis jo 7. kuussa, eikä heinäkuun vasta Blue Sea Moon, Goddess Rebirth rituaali. Katsotaan, kenen synttärit on ekana. Kasparin. Kaspar ota kukkiin. Mulla on 11 tonnia. Hyvä. Ja nyt mulle kuukas ottaa heti siitä, että Dima haluu puhukkaan mun kanssa. Perfect timing, Professor. If you don't mind, I have a favor I'd like to ask of you. I don't mind. It's in regard to sword training. Not for myself, but, well, to be honest, I've been teaching swordsmanship to the orphans at the monastery for a while now. Toi vähän I must agree. Frankly, I'm not great with children. Some of them saw me sparring with the knights one day. They started pestering me to teach them. They were so earnest, I couldn't help but oblige. There's much I wish to show them, but due to my own studies and training, I'm afraid my time is rather limited. Which brings me to my favor. Your swordsmanship is unmatched. I hate to ask this of you, but would you consider lending me a hand? Sä oot kans oppii niinku critical hittejä iskemään silloin, kun niitä ei tarvis. No joo, kyllä mä voin opettaa sua näitä. Ei mitään. Thank you, truly. I am in your debt, and I always repay my debts, I'll have you know. All of these children lost their families and homes to war or illness. This may sound a bit arrogant, but I feel it's my responsibility to help them. I lost my parents without warning too. In that way, we're the same. In Dusker, I lost my father, stepmother, and closest friends. I didn't have many allies at the castle after that. In truth, I had only to do for companionship.
I once had people I could confide in. Family, friends, instructors, even the royal soldiers. But they were all taken away from me 4 years ago. Ah, but there were those outside the castle walls I was close to, such as Rodrigue. Rodrigue. Pardon my rudeness. I meant Lord Rodrigue. He is my father's old companion and the father of Felix. Okay. On the occasions he would visit the capital, he'd take me out hunting or on long horse rides. While Dedu is like a brother to me, Rodrigue is more like a second father. It might sound ridiculous, but he's the kind of man I hope to become one day. Someone who helps others. Someone who can reach out and save a lost soul. Oh, please, accept my apologies for boring you with my life story. In any case, don't forget your promise, Professor. I'm counting on you. Tuossa kyllä itse asiassa aika paljon... Hyvä, että sain Diman supportin nyt siihen ja sitten sain sen motivaation myös nostettua. Tuossa on paljon Kingdomiin liittyvää tarinaa, jotka tulee takas myöhemmin. Joten tuo oli itse asiassa hyvää pohjustusta. No mikäs nyt? Ha! Dimasta Dodyhun, alright. Did you want something? No nyt varsinaisesti. I see. If you have the time, then please assist me. I am to water the flowers in the greenhouse. Thank you. Only do not water the ones in that corner. Jos sä sanot, niin en mä They are kyseenalaista. from Dusker. They require a dry environment. The Okay. roots will rot otherwise. Kuulostaa vaikealta hoitaa. That is what makes them worthwhile. I owe you a debt of gratitude. In both the extracurricular activities here at the Academy and on the battlefield, your presence has been instrumental in the defense of His Highness. You have my sincerest thanks. I would, but anyone would do. Anyone indeed, pun intended. I see. Ei hätää, Dody, ei hätää. Was there something else you wanted? Mä käyn hakemaan sulle vettä. Then please, excuse me. No ei pelkästään sitä. Mut joo, mä oon huono kukkien kanssa ylipäätänsä itekin. Mulla on toi yksi kasvi ollut tossa ikkunalaudalla. Mä saisin vuokraa, en mä näytä tänne muuttais. Kyllä se pysyy elos, mut koko aika joku lehti tippumaisillaan. Pitäis olla kuulemma helppohoitoinen. No kuka nyt mua kaipaa? So, our Tarina task for this juoni, now is to okei. patrol and guard the monastery, to help put a stop to that assassination plot. The knights will certainly have their hands full protecting Lady Rhea, and perhaps our enemy is counting on that. Mulla on vähän kyllä sama kutina. Please, elaborate. Why would Lord Lonato be carrying around a secret note with an assassination plot written on it? Isn't it possible he hoped to monopolize everyone's attention with this alleged plot in order to distract from his true aim? Maybe they're after the treasure vault. There's also lots of valuable stuff in the library and Professor Hanneman's quarters. True. The monastery undoubtedly houses many weapons that rival even the hero's relics. Whatever their aim, we can't allow any harm to come to the ladies of the monastery. I mean, what would I do with my spare time? You mean to say we should search the monastery?
try to find what the enemy is truly after. Yes. And we should be prepared to fight them as well, should it come to that. I wouldn't mind getting in some training, just in case. A secret meeting, Professor? Shamir tuli vihdoin viimein kuvioihin. We haven't been introduced. I am Shamir. Shamir is one of the Knights of Seros, and this young man here is... I work for Lady Rhea, and I'm Shamir's apprentice. Oh, the name's Cyril. Yep, she's teaching me about the bow and the sword and all kinds of stuff. Okay. I've got to protect Lady Rhea, so that's why I've got to learn all I can from Shamir. Cyril adores Rhea. That aside, if you need anything, ask. Alright, cool. Voi molemmat tuli siis nyt Cyril ja... Eikä mulla on nyt 3 sunnuntaita käytettävissä. Alright. Ja mun on pakko exploraa. Fighting Tournamentti. Eli mä pääsen vihdoin viimein Fightingin Training Halliikin hyödyntää. Nice. Sotis, mitä sä kerrot? Hero's relic. Tiedätkö jotain? I know something. Still, it is heavy on my mind. The stone within the sword. A glow of red. Oh, it is nothing. No. A hero's relic. Mä jään odottamaan sitten sitä yllätystä. Huh? Things we can't obtain here are likely obtainable by way of the underground. Are you unfamiliar with Garreg Machin's underground? The place is an absolute paradise for those who can't stay above ground. Okei, eikä sä et oikein kerro mulle mitään uutta. Sitten lähdetään katsomaan mitä löytyy. Sinimerikuu. Se on semmonen pieni swingi. Heinäkuu ei taivu niin hyvin, joten sinimerikuu. Hi. Hello, Benonita. Well, right now is okay, I guess. If you, wanna chat. A little. Hey, I get hungry sometimes. Like anyone else. What? Eating at night is bad for you? There's no way that's true. Wait, really? Onks yöllä syöminen niin pahaa loppupeleistä? No ei, musta tuntuu, että noi on Mercedes ja Annette. Mä yritän vaan tässä katsoa vähän samaan aikaan, että... Tai siis yhtä lailla niin kuin edellinen pelikerta It would vaan... be terrible if the greenhouse was targeted. The plants in here are incredibly valuable. This place contains the heart of Garreg Machin's 995-year history. So many beautiful flowers, plants that can save or end lives. They are all my precious children. No en tiedäkään, että tuo olisi story purposes olla keskustelulla myös. Mä oletan, että tää olisi kuulemma mihin The Duo halusi, että mä en iske. Mut joo, mä oon yhtä lailla blind playthrough more or less. Mä en vaan harjoitellut tätä ollenkaan, mutta pikkasen katsoin ennakkoon kyllä, että mitä tän pitäisi olla. Ja joo, tää pitäisi olla Harvest. Sain Miracle Bean. Muutama hyvä. Voi iskeä muut 2. No, mulla on noita pohjoisen Fontonin siemeniä liikaa, joten antaa niitä mennä sitten hyvä määrä. Nyt kun mulla on 3 tonnia palkka, niin mä pystyn pikkasen maksaa enemmän. Ei mulla sen verran
Thronesta kärryllä, että kuinka paljon se The vaikuttaa. goddess's rite of rebirth is the most significant ritual for the Church of Seros. Could it be that someone has spread these rumors of an assassination plot merely with the intention to hinder the celebration? Kyllä mielenkiintoinen. Joo, assassination, eli murhasuunnitelma. No, mä kalastan kohta paljon, mun pitää eka kerätä onkia. Professor, I hope you're well. I As hope for you me, well as- I had a date with a splendid specimen of a knight. But now he's suddenly not in the mood to see me again. I blame all these rumors of a deathly figure showing up in town. Such an uproar must have, beyond reason, drawn his attention away from me. Outoa. Mä tykkään, mä oon vähän mustasukkainen Manuela. Sulla on liian aktiivinen elämäntyyli. Mun elämäntyyliin verrattuna. So... Greetings, Professor. Nothing to report. The goddess's rite of rebirth is this month, right? The monastery gates will be thrown wide open on that day. I'll be working as a guide. I hope I get to guide some lovely ladies around. No, yhdestä perusta toiseen pervoon. Hi there. Mielenkiintoista. Kukahan se voisi olla? Oikeestihan. Mun olisi pitänyt viime jaksossa myös kertomaan vähän ilmiannan kanssa tätä, vaikka... Eikä noi hukatut tavarat. Katsotaan nyt, mitä mulla ei täällä ketään kaveria. Onks mulla tässä ketään kaveria? Siinä mulla on Ingritti. Eikä jos Ingrid hukkais tavaran ensi kuussa, niin se olisi tässä näin. Eikä periaatteessa aina kun löytyy hukattu tavara, niin se on edellisestä kuulta, kuka siinä seisoo. Eikä jos sen muistaa, se on aika helppo. Ja mä onneksi muistan, kuka toi nyt oli. Tuossa oli Hilda viimeksi. Mä en tuu varmaan muistamaan kaikkea. Vielä vähemmän. Jos on sellaisia henkilöitä, jotka ei mua nyt heitkauttaa suuntaan eikä toiseen. Voisin itse asiassa hyödyntää tuon nyt, että saa vaan varppaa. Replenish. 33 on hyvä summa. Cool. Farewell. Hey, Professor. How's it going? Making lots of coin? I'd love to catch up, but I'm super busy right now. Working. For money. You understand. Nyt sulla on questi mulle. Hey, how about a favor? Okei. Tää on yksi hyvä esimerkki siitä, että joskus questit saattaa mennä pois tästä Explorerista, eli ne on muualla. Tässä tapauksessa menee tonne taisteluun, niinku pitää käyttää taisteluaktiviteettia. No itse asiassa Ingrid sä olet tossa nätisti, niin mä voin jutella sunkin kaa. Enikö mä tänne ylöspäin. While the investigation is important, don't forget to make time for your training. If we have to battle and cannot win, all will be lost. We don't know who our enemy is, so we must be prepared for anything. Sä oot todella päättäväinen, Nyt sä päätit kääntyä ympäri. Alright, cool. Ja mun pitää miettiä, että kyllä mä varmaan todennäköisesti jatkan tuon cool counterin käyttämistä, koska se oli mun yllättävän hauska. Se piti aika hyvin mun hereillä siinä, että mitä asioita pitää kiinnittää huomioon. Ei pelkästään puhua edes. Se oli hauskaa harjoittelua. I've heard talk of students wandering the monastery late at night. They wouldn't happen to be from your class, would they? Please keep your students in line, Professor. Kids these days. Indeed, kids these days. Ja tää on...
Marianne. Setting fire to the stables to distract everyone, to cause a commotion. It is the oldest trick in the book, but I cannot shake the thought that our enemies may attempt it. I will stand guard and watch over the stable, and the knight's horses. They are truly magnificent. Se on questi. Mä pääsen vihdoin viimein juomaan teetä. Okei. Lopetan pikkasen sitä ajatusta, mikä tuossa oli. Eli just se cool counteri, tuun pitämään sitä todennäköisesti myös tämänkin jakson. Ja varmaan miksen jatkossakin kanssa. Ei voi sillä varsinaisesti haittaa, että mä sanon sitä monesti, vaikka sit mä kiinnitän siihen huomioon. Mut lähinnä se oli hyvä tapa mulle kans vähän niinku keskittyä niinku editoimisessa. Mitä mä vähän niinku puhun, ja jos mä vähän pitää keskittyä tiettyihin asioihin, ja pitää yrittää itse asiassa muistaa kans, kun tossa vaiheessa olen. Mulla oli kyllä katsoa, että mitä mun täytyy tossa tehdä. No sen takia mulla on hyvä. Goals. Quests. Eikö mun tää vaan löytää joku henkilö, joka olisi ton T-setin arvona. Alright. Sitten sen jälkeen mä pääsen vihdoin viimein teelle. Ja siinä on seuraava. Setet, sulla on vaan pelkkiä missioneita. Oot sä ollut vaarassa? But do not concern yourself for my safety. I am very much stronger than I appear. No, mä olin enemmänkin huolissani Plainista, mutta... Get information on thieves hideout. Alright, etsitään sitten roistoja tai vihullisia. Lean hard. Sleepy. So sleepy. Too sleepy. I found an interesting book in the library. Got so caught up reading it, I forgot to sleep. Interesting discovery, though. The coffins of the 4 saints in the sanctum each have their crests carved into them. I'll need to find a way down there to get a look. Mä en oo kiinnittänyt huomioon, jos niillä on oikeesti. Siinä on vaan eteen. I bought the ingredients for making some sweet treats I can't wait to eat. Huh? Oh, I know it looks like I'm fooling around, but I'm not. I'm preparing for potential battle during my patrol by making sure I have plenty of food I can eat while walking. Smart, huh? Viisasta ajattelua. Makeen tarjoaminen on aina hyvä. Ja tästä tullaan mieleen, että mutta se on täys. Okei, siitä unohda. Mä kokeilen sitten myöhemmin. Tässä ei ole mitään tavaraa. Löytyy tavara, hurrei. Valkeat. Peli. No okei, joo, se on riista, mutta peli. What's the matter? You're running all over creation. You don't believe Lady Rhea is the real target, do you? Even so, the knights have their orders. We can't abandon our duty to guard Lady Rhea. The goddess's rite of rebirth is an important event for the Church of Seros. They say it's the day when the goddess will return to walk among us. Not too likely, if you ask me. Best if you keep that to yourself. Mietikaa just Lonaton ideaa. Pitää taskussa en oo varma kuka toi voi olla. No ei siinä on ihan peruslahja, hyvä. Niitä on kiva aina löytää ja noita on kivasti antaa eteenpäin myös. Mutta mä oon siinä mielessä Dimankaan samaa mieltä myös, että se kun tuntuu oudolta, että Lonatoa pitäisi uhkakirjettä mukanaan
samaan aikaan, kun se päättää hyökätä Serosin kirkon jäseniä kohtaan alimiehitettynä. Have you heard of the War of the Eagle and Lion? It was the battle that won the kingdom its independence from the Empire. Even the Church of Seros had no choice but to recognize the courage of Lug, the King of Lions, who emerged victorious. The Church awarded him a crown and the right to govern the Fargus region, backing him in his bid to found the Holy Kingdom of Fargus. In return, Lug agreed to make the Church of Seros the religion of his territory, and permitted them to publicly proselytize across the kingdom. In the 400 years since, the Church and the Kingdom have continued to maintain very close relations. No okei, se seittää myös vähän sen, minkä takia... niin, mä löysin sen amiibon. Roy amiibon mun edessä. Mä katson sen, en ehkä... Eka Exploderin loppuun. Ei siinä, että mä vaan otan tosta ton Joy-Conin. Se pitäisi riittää. Että Joy-Conin irrottaa ja... Tää on ensimmäinen kuukausi, kun täällä ei oo mitään tavaraa. Mä tunnen itteni huijatuksi nyt. Alright, sit katsotaan mitä The Knights Hall antaa mulle. Vimulin. If the enemy's aim lies elsewhere, we had better discern their true intent quickly. As I see it, our best option is to explore every inch of the monastery. We should also speak to everyone here. Let's plan to compare notes once you've got a lead. Will you do me a favor? Joo, mä teen tätä tällä hetkellä. Sulla on kaikki täys. Mä pystyn jatkaa puhumista. I'm afraid we'll need more information than that. Is there anyone else you could try speaking to? No voin ainakin yrittää, What the? Professor. No okei, toi nähtävästi menee I hear you have fought alongside Seretille. Catherine. I would wager that her power exceeded your expectations. Had you the chance to witness her relic? Thunderbrand, glowing red. That glow is a sure sign that her blood contains a crest that harmonizes with that hero's relic. Let's see. Mun kartalla nyt on yhtäkkiä paljon punaista. Ja tuolla on... No Cyrilit tätä kiinnostaa. Siinä on... Tai mua pitäisi kiinnostaa Cyrili yhtä lailla, mutta no... Mulla on tietyt hahmot sellaisia, että... Kiva, että on olemassa. Mut silti. Sylvania Hildam. Did you know that on the last day of the rite, the monastery is open to the general public? It's kind of fun. It makes the place feel like a festival. Sulla oli... Tämä. Oh, you found it! Thank you so much. You're a sweetheart. Hyvä. Never seen that thing Sen pitäisi olla No fine. classes on a festival day. I thought I'd get to spend all day relaxing in the company of some lovely ladies. But now this mess has happened. Hey, Professor. I know there's talk of an assassination attempt, but do you really think they'll do it on the day of the rite of rebirth? I feel like security would be looser some other time. Is there some reason why it has to happen on that day? Siinä on pakko olla jotain muut. Koska kuulostaa niin tyhmältä. Varsinkin jos on... Mä en kyllä se vaan muistaakseni puhuu, että se murha on tapahtumassa. Mutta ei mun muistaakseni siinä pitäisi sanoa mikä päivä. Ole hyvä. Siinä on sulle... jotain... ihmeteltävää roistojen suhteen. There's been talk of an attempt on Rhea's life. We've been ordered to help the Knights patrol. Could that possibly mean that Rhea isn't beloved by everyone the world over? No, se ei olisi kyllä mun mielestä mikään It yllätys. seems there were forces opposing the church, beyond Lord Lonato. I never thought such forces could exist in this world.
Sä oot liian hento sielu. I suppose that may be true. Mua ei yllätä se, että kirkolla on paljon vihollisia, ottaen huomioon miten ne toimii, mut hei. Sä oot hukas. Ja hukassa olemisesta puheen ollen. What's this? Oh no, that's not mine. Ups, et sä ookaan syvästi kiinnostunut myynnistä. Eikö se ole tää Yes, sitten? this is mine. Thank you for returning it. Mä haluan tietää, että oliko sulle toi... What's this? Ei. I Sitten don't sinä. know who's to blame for all this commotion, but it's frankly a huge inconvenience. With everyone stuck on guard duty, our study and training time has been drastically reduced. Kuulostaa kyllä just kouluelämältä. Sen perusteella mitä... What? No. Kuka täällä mua odottaa? The monks declined my offer of assistance. They said that no one from Dusker is to be trusted, especially now. Given the circumstances, I cannot fault them. Marttyyri. Kirkko on täynnä rasisteja ja sit sä oot vielä marttyyri sen suhteen. Sanoinko sen ääneen sanoin? Ferdinand. Oh, have you been tasked with guarding the monastery as well? Joo. Such a stir over a single letter. But I suppose the Archbishop's safety is too important to risk. No me ollaan kutakuinkin samaa mieltä, eikä täysin samaa. Is it true you got caught in the fighting? I'm so thankful you made it out alive. I don't know what we would do if we lost you. Kiitti, että sä mietit asiaa tällä tavalla. I'm sorry, but that's not mine. I wonder whose it is. No. On. Rafael. I bet the enemy is using this assassination nonsense just to sneak in and raid the pantry. What do you think, Professor? Ihan samaa mieltä. Ihan samaa mieltä. I'm right, all right. My animal instinct is telling me that the enemy is after our best meats. Koska kirkolla varmaan on parhaimmat mätöt, ottaen huomioon, kuinka iso meistä tää on siihen, että ei ole mitään. Shamir, sä oot siinä. You spend too much time roaming the monastery. If you're looking for something, try Anteeksi. less aimless wandering. No en mä kyllä ollut Sure. etsimässä. It's none of my business anyway. I'm just here to take care of enemies who get too close. Okay. No. Do you, Shamir. You're skilled. Why won't you battle me? Mä haluun tappella sua vastaan koko ajan, mutta sä et kyllä tappele. Sä et vaan tappele mua vastaan. Thunderbrand replica. Sending an assassin to the monastery, Hopefully it's someone worth crossing blades with. No. You're entitled to your opinion. Kiitos. Mä nyt kauheasti... Hyvä, oot sä seka... I know nothing about it. Ask someone else. Okei, mä kyselen sit jotain muulta. Okei, mun tää on lokkassa. Sitten lähdetään metsästä toi Fighting Tournament. Miten mä pystyn avata sen? Tossa ois cover online apustusta ja tsekkailu, mut kun mä en pysty pelaa online, niin... Petra. Fighting to stop a murdering is my specialness. No, my specialty. I will show my best work.
Kuulostaa hyvältä. Saat hyvin mielin sitä tehdä. Mercedes. The monastery holds many treasures. Maybe the enemy is after one of those? Even so, the idea of stealing from a church is just horrible. Vähän selkeä tavara. Koska mulla on vähän semmonen kuhtina, että sä olit Did you tää. find this? I wonder who it belongs. Okei. Did you find this? I wonder who it belongs to. Did you find this? I wonder who it belongs to. Tälleen tää peli menee vähän yleensä. Et sen sijaan, että muistelee, että kuka on ollut missäkin. Kasper. Flashy clothes. Oh, hey, Professor. I was just reading this letter from my father. Do you know him? He's a pretty big deal in the Empire. He only writes to ask how my training's going, or how many monsters I've killed. Stuff like that. Sen perusteella. Yeah, that's definitely mine. You really saved me with this. I owe you one, Professor. Ole hyvä vaan. Muuten ei mitään ja... Hey, I got a favor to ask. Ja nyt voi vihdoin viimein, eikä se oli... Ja täällä on yksi noista investigation tyypeistä. Reads. Do you know what this room is? It is the church's treasure vault. I say treasure, but I do not mean silver and gold and jewels. It mostly contains weapons, artifacts, and the like. Anything that would cause too great a stir, should it be stolen? No. The church knows better than to store anything too valuable in such an accessible location. Alright. No mä yritän päästä pois. Anna mun rauhassa seikkailla. Tuolla on joku kaveri, joka on multa mennyt ihan täysin ohi. Mä hyppään tonne myöhemmin. Hubert. Speaking of, can you imagine the Archbishop being murdered? I prefer not to consider such a gruesome scenario. Awfully calm, aren't you? I wonder what it takes to rile you up. No ainakaan Rheaan liittyvää mikä. Pieni frame droppi. Portti kiinni ennen kuin mut päästetään sisään. Jännä. Eikä siinä ole se loading zone. That all the knights of Saros are equal, but that isn't quite so. There are many distinguishing ranks within the order. For example, there are squires who are training to become knights, as well as full knights, like myself. Oh, and then we have the holy knights, such as Catherine. Those are the knights that can wield a hero's relic. Listen, the goddess's home is in the sky. She lives on a bright and shining star. But in the spring, you can't see that star. That means she can't protect Fodlan. That's why we all celebrate the day when her star returns to the sky. That's the day of the rite of rebirth. See? See? I've been studying. I know just about everything. Eikä ne juhlistaa Hyliaa. Fire Emblem takes place in Zelda Universe confirmed. No okei, yllättävän monesta pelissä ja uskonnossa jostain kumman syystä on ylösnousemusta. Louise. Have you visited the Goddess Tower? It's a sacred place used for rituals and the like. In general, students aren't allowed entry. But as you'd expect, that rule just excites their curiosity. Some have even tried sneaking in. Well, at least for this month, that kind of behavior is totally unthinkable. We have a lot more security, what with the goddess's rite of rebirth coming up. Se oli siinä mielessä ihan
validia tietoa ei oo tossa pitää kiveä mulle odottamassa. May I say? Shame. I can't stop thinking about Lonato. I'm sorry, Professor. I know this isn't the time, but I just can't get past it. Kyllä se jossain välissä. Thank you. No matter what happens, I promise you I'll do my part. I checked on my brother and sister, who were living in Castle Gaspar. Thankfully, they're all right. I was worried because they're both so young, but the church in the castle town offered to take them in. That much, at least, is a big relief. Hieno homma, hieno homma. Flame! Professor, I am afraid I have acted a bit childishly toward my brother recently. Given the circumstances, I requested that he provide me with some candies. Silly of me, really. The timing was improper, and I regret it very much now. Oh, but more importantly, this place is off limits, Professor. Miten noi liittyy toisiinsa? On the day of the goddess's rite of rebirth. Onko sulla mitään? Esimerkiksi sinä? I wonder who this belongs to. I have not the faintest idea. Okay. I wonder who... Okei, et nähtävästi... Here's an idea. Toi on On the day of avoiis. the rite, the monastery will be open to the public, including the Holy Mausoleum. The Holy Mausoleum is where the tomb of the divine Saros lies. There she slumbers, eternally. That's pretty much all that's in there. Just an ancient coffin. It's sealed with a powerful magic to protect against would-be grave robbers. Paljon tietoa. Paljon tietoa. Ja Linhard, sä väitit, että näillä on kresti täällä jossain. En halua vielä lopettaa. On ehkä sokea, mut mä en näe mitään krestiä. Okei. Linhard opiskelee jotain ihan omaa teoriaansa. Here's a thought. With the whole monastery preparing for the goddess's rite of rebirth this month, it feels like everyone's a little on edge. No, se tuntuu vähän olevan, joo. I have a thought. Have you visited the Goddess Tower? It's a sacred place used for rituals and the like. In general, students aren't allowed entry. But as you'd expect, that rule just, well, at least we have a lot more Mä luulen, että sä kerrot jotain uutta, mutta ei. Oh, this is mine. I thought it had vanished. Thanks, I owe you. Ole hyvä. Ole hyvä. Sitten katsotaan, että onko täällä joku tarvitsemassa mun jotain viisauksia. Yksi tarvii mun viisauksia. I'm not good at cleaning up. I try my best, but before I know, everything is messy again. Me ollaan kaikki omalla tavalla hyviä, mutta... No, Marianne ei tykännyt siitä yhtään. Sääli. About 20 or so years ago, there was a big fire in Garreg Machin. On that day, Captain Geralt went missing. Everyone thought he was dead. It never occurred to me that he might actually have survived. The truly strange part is that in all those years, he hasn't changed a bit. Oliko mä oon suunnilleen 20? Here's a thought. Joo. Hello there.
Pitää kysyä Geraltilta sitten myöhemmin. Isukilta. What the fuck? Mitä tää tilanne on? Mikä tää tilanne on? Sä et kerro mulle mitään Garreg Machista. Sä et kerro mun ikää. Nähtävästi mutsi on kuollut. Sä et kerro siitäkään mitään. No, mä opin myöhemmin. Ehkä. Nyt mä keskityn etsimään nähtävästi Rhean mahdollista murhaa, ja vaikka edelleenkin tuntuu niin oudolta. Catherine! You'd best keep your distance. In this nervous state, I might just cut you down. I dare you to try. Oh, come on, I'm only kidding. Koska mä haluaisin kyllä... No okei, niin kauan kun sulla on se Thunderbrandi. Haluat sä Thunderbrandin kopion? Ai, se meni se kopio jo. Oh, this is mine. Thanks, I'm glad to have it back. No, ole hyvä, mä en ollut itse itse asiassa varma, että se olisiko se ollut sun vai ei. Okei, Rhea on 2 kuukautta putkea täältä. Might you have come looking for me because you were worried about my safety? Mä vähän epäilen I am tätä sun. aware of the possibility. On the day of the ceremony, I am trusting that you will not allow your attention to wander or wane. Appreciates tea. Lawrence. Okei. Kai mä sit sen Lawrencelle annan. Mä yritän miettiä kuka muu vielä. Hey you. Mitä sä muukki täällä selittelet? Those Abyssian idiots. All they ever do is cause trouble. We'd best purge the entire underbelly of Garreg Mach. Foreshadowing, maybe? Mulla ei kyllä mitään aavistusta, mitkä on Abyssian munkit. Anneman. Unbelievable. What a terrifying story. However, an assassination attempt on Lady Rhea is doomed to fail. Pardon? You think the goal may be different than simple assassination? Intriguing. I suppose the priceless objects in this room could perhaps draw thieves. However, there's no one but me who could make use of them. No, se kuulostaa todella hyödylliseltä sitten, että yrittää varastaa tavaroita, jotka ei ole kuule kuin sulle hyödyllisiä. Manuela, mä nähtävästi menen tapaamaan sua vielä tässä kohta puoli. Niin on tällä puolella. Sä ilmestyit tyhjästä. Hey, did you hear? A knight wielding a scythe is roaming around town at night. Whoa. If he's a villain, I'd like to get the measure of him. Hey, did you hear? A knight wielding a scythe is roaming around town at night. If he's a villain, I'd like to get the measure of him. No okei, jos me joudutaan yöllä liikkuu, niin auta mua seuraavissa tehtävissä. Yeah. Tuolla on nähtävästi hinkuu. Mennä hakkaamaan ihmisiä kadulla pimeällä. I respect that. Well. Kyllä mut. Mut joo, tuolla tavalla pystyy. Mä en oo itse kiinnittänyt huomioon, pystyykö useamman kuin yhden. No täällä ei kyllä odota mua kukaan. No, täällä on paljon
Kalastusoppaita. Hyvä. Insert the beginning's guide to basics of care. Mä oon ihan tyytyväinen siihenkin kanssa. Nyt pitää tää mukki selittää mulle. That boy who assists the Archbishop. Cyril, I believe? I hear he's originally from a foreign land to the east called Almyra. I know he's still only a child, but I do wonder about his true intentions. That's so. Vähän ehkä sama. There are numerous books in this library that you cannot find anywhere else. But once you are here, you can read them easily enough. I doubt someone would go to the trouble of stealing one. Sometimes Seteth will dispose of books that are deemed inappropriate for the monastery, but that's about it. In a way, I suppose that makes those particular volumes more valuable, right? Nyt siis oot itse asiassa ihan oikeesti. Minkä takia Seteth hävittelee tavaroita? Lorenz ja Manuel on tuolla. No joo, mut Manuel oli se, joka mä halusin jutella. That's so. Something in the monastery that someone might go after? There's so much here, I couldn't possibly name just one. Even this here kitchen contains precious wares, wine bottles from centuries past and the like. I hear that stuff is fancy, but not very drinkable. I doubt anyone would go to the trouble of stealing it. Alright, se oli kaikki kerätty. Manuela, sulta tippuu. Hey, Professor. As for I blame all. Sun dateilta tippui nähtävästi wellness Wherever herbs. did this turn up? Thank you for getting it back to me. Ole hyvä. No, that's... Tykkäät sä teestä? Et. Okay. Saat pakostikin. Could it be that... Olu kattoo ekana. Oh, most kind. Thank you for bringing this to me. Ole hyvä. I don't recall misplacing anything. You will have to excuse me. I am quite busy. Ai nyt oli Ferdinand. How kind of you. I will have to repay you sometime. Ole hyvä. Ja nyt voi kutsua ihmisiä teille. Hyvä. Maybe. Nyt eka kalastetaan. Laitasti vaan 2. 2 mä päätin. 2 kultainen heti. Hyvä. Oliko maaginen suoritus? Ei sinistä, ei sinistä. Punainen, niin se on hyvä. Nee. Se siitä mun maagisuudesta. Mä voin lopettaa tämän. Noin. Quillouch. Silti uskalla. Se meni sen verran sekavaksi, että kuuloket tippuu. Okay. Elikkä mulla menee 1. Eikä tässä tapauksessa mä... No Dima. Niin se Cyrilikin kans tarvii. See, thanks for your help. So, there is something that the church values above all else. On the day of the rite, it will be open to the public. That will make gaining entry far easier than usual. You know the place of which I speak. Holy Macellum? Yes, that is the most likely possibility. You do not know their objective, but there is a good chance that our enemy is planning to target the Holy Mausoleum.
No, on sit Lim, okei. Pidetään sit mielessä. Tamas on kyllä ihan hukkakaveri. Ferdinantti oli täällä. Hello, hello. I will stand. Sulla on lost items. Oh, I was looking for this. Thank you so much. You're welcome, you're welcome. Ei se voi olla sinä. Voiko se olla Anna? Mutta Annalle ei voinut antaa mitään lahjoja. Haetaan ekana nyt toi tuot pois. Eli turnaukset. Niin pystyy lähettämään yhden tyypin. Tällä kertaa kun on miekkataistelu, niin se katsoo tuon miekka-arvon. Ja mä lähetän oppilaaneen niitten. Felix, tuo mulle voitto. Weapon use, training material, recommended level 6 out 8. Reward, steel sword plus. Ja tää kuluttaa yhden aktiviteettipointsin. Cool. Joo, sun pitäis olla. Another win. Se meni hyvin se. Cool. Eikä sä voitit. Kuinka tässä muistaakseni 4 roundia tai 5 roundia? Ja joo, healthit ei säily, mut X painamalla pystyn parantamaan 20 HP ja mulla on 2 yritystä. Mä voin luovuttaa kesken kaiken, mutta siitä ei hyödy mitään. Mä en kyllä muista, jos näin kuollu. Ei tässä muistaksi, muutenhan tää olisi ihan hukkaa. Joo, ei paras 5 hyvä. 5 ottelua. Why am I even here? Hyvä. Semifinaali. Why am I even here? Avo plus 10. Mä parannan siltä varalta, että sulla menee ohi. No ei nyt mennyt onneksi ohi. No Kressi sit sen sijaan toimi. Ja turnaus oli voitettu. Hyvä. Onneksi olkoon, Felix. Ja sai pikkasen rahaa. Ja professor level up. Se oli mahtava suoritus se. Harvi, että mä en pysty käyttämään aktiviteettipointsia. Ole hyvä. Joo, noi turnaukset on hyvä. Mä pystyisin toki uusiksi, mutta keräkuussa on hyvä. Ups. Mä tiedän, että mulla on supportteja tuolla odottamassa. Aika montakin, mutta ne on sitten tuolla myöhemmin. Kartta oli tossa noin, kiitti. Menee painikkeet vähän sekaisin. Kenenkaan mä haluun käydä teellä? No oikeastaan, Ferdinand. Sä oot kiinnostunut teestä.
Hyvä, menee panikkeet vähän sekä kun on pelannut liikaa Breath of the Tears of the Kingdomia, niin... Setting... It is the oldest. I will stand guard. Saul, miksi mä en voi lähettää sun... Miksi mä en voi mennä sun teille? I've been in town. Suokaa mä voin kutsua teille. No johan on. So, I found it interesting. I'll need to... Mä voin kutsua suokaa teille. Sut mä voin kutsua teille. Siinä varmaan on, jos on muiden luokkien kanssa, niin siinä todennäköisesti vaatii. Todennäköisesti sit siinä vaiheessa vaatii enemmän supporttia, base supporttia. Sitten siinä tapauksessa Sylvain. Sunkaan mä en oo jutellut. Nää, antaa olla. Mun pitää kokeilla, jos koira antaa mulle jotain parempaa, koska pikkasen myöhemmin. Excuse me, Professor? Uh-huh. I just wanted to let you know that Lady Rhea is always real concerned with you. She expects great things, I think. Please don't let her down, okay? We'll see. You know what? I'm watching you. Oh, come with me. Anytime. Sylvain on täällä. Hildan kanssa. No classes on a... Hey, Professor, I feel like... Is there some reason? Thank you so much. Alright. Ai, ne pystyy kieltäytyä itse asiassa noista kutsuista kanssa. Bond your allies. Okei. Okay. Okei, katsotaan nyt. Mistä teestä sä voisit tykätä? No kamomilla tee sopii mulle parhaiten. Hey, I couldn't turn down your invitation. Thank you so much. What a wonderful aroma. Kamomilla on kyllä beautiful aroma. Sitten puhutaan. No, sä et tykkää siitä puheenaiheesta. No ihastuksista tykkäät puhua. Se on selkeä. Hyvä. Sä tykkäät deittailusta kanssa. Hyvä. Thank you for the treat, Professor. I'd like to do this again sometime. Seuraavalla kerralla ehkä menee pikkasen paremmin. Hyvä. Sitten mulle jää 1 aktiviteettipoints käyttämättä. Toi on mulle... kyllä mä tarvii ehkä ton goalsin mieluummin. Felix, Ache, Sylvain, Mercedes. Onks teillä jotain?
Mulla odottaa joku kans, mutta se tulee myöhemmin. Felix. Lysitean kanssa. Marianne on 2. Se on kaikki tytöt, se nyt on. Lysitean. Marianne Rafael. Onks meillä joku Ingrid ja Rafael? Hyvä. Niiden kanssa mennään lounastamaan. The head chef's mysterious specialty has been prepared just for you. Effects enhanced for those enjoying their favorite meal. Okei. Jos on onnesta kiinni, niin sit Ingrid ja Rafael. Katsotaan kuinka onnekas mä oon. Sama kautta te käytte keskustelua keskenemme. I appreciate any good meal, but nothing beats enjoying my favorite food. This is delicious! My absolute favorite! Hyvä, että onnistuu. Ja tää on vähän niinku... Sunnuntai meni hyvin. Pääsin teelle. Pääsin syömään. Pääsin katsomaan, että Felix hakkaa ihmisiä ihan oikein ja tuo mulle palkinnon. Ja opin ehkä jotain, että tää murhasuunnitelma haiskahtaa enemmän kuin on järkevä. No katsotaan miten tuo mulle tullessaan. Seuraava viikko. Lähdetään opettaa.